Peliekosysteemi on Tampereella meidän voimakkaimmin kasvavia toimialoja tällä hetkellä. Siellä on isoja studioita, jotka ovat saavuttaneet jo kansainvälistä menestystä, ja lukuisia keskikokoisia ja pienempiä studioita, jotka tekevät tällä hetkellä hyvää pelikehitystä ja tarvitsevat vielä lisää kansainvälisiä kontakteja sekä sijoittajapuolella että liiketoiminnan kehityksessä. Ja me pyrimme auttamaan ennen kaikkea juuri näitä pieniä ja keskikokoisia studioita tekemään kansainvälistä menestystä. Tampere Game Hub ry muodostuu näistä yrityksistä, jotka haluavat panostaa tähän keskinäiseen kehitykseen. Tampere on niin kuin toimialueena hyvin kehittynyt teknologian ja digitaalisten kulttuurien osalta. Tällainen niin kuin moniosainen teknologian ja digitaiteen yhdistelmä niin kuin tukee tosi vahvasti pelialaa. Koulutus tällä alueella on kehittynyt merkittävästi. Koulujen panostuksen lisäksi niin kuin tärkeänä osana on yritysten panostus, ei ainoastaan harjoittelupaikkoja, mutta myös niin kuin osallistumaan siihen koulutuksen kehittämiseen ja tuomaan sitä yrityspuolen tarpeita sinne koulutukseen. Tampereella kun syntyy menestystä City Skylinesiin ja monet muut, niin se herättää myös mielenkiintoa Tampereen suuntaan niin julkaisijoilta, sijoittajilta kuin myös sitten muulta osaavalta kehittäjäväeltä, jotka tulee sitten töiden perässä. Täällä on jo tosi vahva yhteisö IGDAN ja muiden pelihubin ja muiden toimijoiden kautta. Business Tampere on oikein hyvä yhteistyökumppani ja on ollut paljon tukemassa muun muassa GameHubin toiminnan käynnistämistä täällä Tampereella. Kaupunki, joka haluaa tukea pelialaa, koulutus, joka haluaa kuunnella pelialaa ja sitten muut yritykset pelialalla, jotka ovat valmiina toimimaan yhdessä ja tekemään yhdessä hyviä pelejä. Liittymällä mukaan ekosysteemiin uudet pelialan osaajat voivat löytää pelialan työpaikkoja, löytää tiimejä, joissa lähteä kehittämään peliediansa eteenpäin. Ja sitten vähän pidemmälle ehtineille yrityksille tarjoamme verkostoja ja tukea kansainvälistymiseen.